Lämpimästi tervetuloa ihanaan valon ja voiman meditaatioon. Etsi itsellesi hyvä paikka, missä voit rentoutua. Laittaa jalat maahan tai sänky, jossa voit jalat laittaa suoraksi. Ja ota mukava asento. Voit tuntea sen ihanan riemun ja ilon tällä matkalla, sen voiman ja energian, jota saat. Tunne kaunis, kirkas, turkoosin värinen valo ympärilläsi. Se valo laajenee, täyttäen koko alueen, missä olet. Voit tuntea, kuinka se kaunis, kristallinkirkas turkoosi valopallo laskeutuu pään kautta, niskan kautta, hartioihin, hoitaen ja voimaannuttaen sinua. Tämän jälkeen käsiin, käsivarsiin, selkärangan kautta, koko kehon ja lantion puolelle, polviin ja jalkoihin. Olet valtavassa rakkauden valopallossa. Sinä olet arvokas, rakastettu, juuri sellaisena kuin sinä olet. Lähdetään yhdessä voimaannuttavalle matkalle. Näe edessäsi kaunis valkoinen ovi. Kristallinkirkas ovi. Ja avaa se. Tämä mielikuvituksen ja rakkauden valon ovi avaa sinulle matkan sisimpääsi ja ymmärrykseesi ja tietoisuuteen siitä, että olet valon ja rakkauden lapsi, arvostettu, rakastettu juuri sellaisena kuin olet. Astut ovesta ulos. Näet valtavan kauniin kukkapellon oikealla. Voi miten kauniita kristallin värisiä kukkia. On punaista ja vihreätä ja turkoosia ja keltaista. Lämpimän oranssia ja rubiinin punaista. Voit katsoa tätä kukkapeltoa tuntien, että jalat ovat maassa ihanan sammaleen päällä. Näet edessäsi valtavan kauniin laakson. Upeat vesiputoukset. Ja kun katsot ylös, kuu kuumottaa siellä hymyillen sinulle ja tähdet loistavat kuin tietä näyttäen. Ja aurinko hymyilee samaan aikaan, vaikka on päivä. Kaikki näyttää kauniilta. Kristallinkirkkaat valot taivaassa. Kävelet polkua pitkin eteenpäin ja käännyt katsomaan vasemmalle. Voi miten kaunis meri siellä siintää sinun edessäsi. Aallot lyövät rantaan, hyväilen hiekkaa. Voit tuntea sen voiman ja energian. Pysähdyt hetkeksi tämän kauniin näkymän
eteen. Näet edessäsi kauniin simpukan. Otat sen käteesi ja laitat sen lähelle sydäntäsi. Jatkat matkaa takaisin polulle. Simpukka kädessäsi. Ja oikealle jää kaunis kukkapelto. Ja edessäsi näkyy silta. Valkoinen kaunis puusilta. Menet sitä kohti. Tunnet jalkojen alla lämpimän sammaleen. Ja sydämesi täyttyy valtavalla voimalla ja rakkaudella. Nouset siltaan kohti ja jalkojen alla tuntuu lämmin lauta. Silta on valkoinen, kaunis kaarva. Ja katsot sinne vasemmalle, näet kauniin puron, joka laskeutuu sillan alta oikealle. Ja kalat pomppivat iloisesti siellä. Kohti laaksoa laskeutuu kaunis vesi. Katsot sillalta oikealle, nähden valtavan kauniita Alppien vuoria, kukkia ja luojan kauneutta. Olet yksi osa tätä kaikkea. Jatkat matkaa. Astelet sillalta eteenpäin. Ja tulet sillan toiselle puolelle. Ja edessäsi avautuu valtavan kaunis suihkulähde. Et ole nähnyt koskaan niin kaunista ja voimaannuttavaa suihkulähdettä. Kristallin kirkkainen, väreinen. Voit kuulla veden solinan ja sen voiman ja energian. Suihkulähteen vieressä on upea valkoinen penkki, kuin höyhenillä tehty. Istuudut siihen. Kun istut siihen, tunnet valtavaa rakkautta ja riittävyyttä. Sinua hoidetaan, autetaan ja olet läsnä maailmankaikkeutta. Voit tuntea enkelin kosketuksen ja rakkauden sydämessäsi. Ja tähän tilaan, missä on kaunis suihkulähde. Kauniit perhoset ympärillä leikkien ja kukkaniitty selkäsi takana ja edessä valtavan kaunis meri. Ja suihkulähde kauniine pisaroineen peittää alleensa valtavan kauniin lähteen. Jää tähän kaikkeen katsomaan ja kuuntelemaan upeaa musiikkia taustalla. Koska sinä olet valo ja voima, sinä olet kaikki ja sinussa on kaikki. Se tieto, taito ja ymmärrys.
Sinä olet voima ja rakkaus. Ja sinulla on kaikki, mitä tarvitset. Nyt nouset vähitellen ylös tästä ihanasta voimaannuttavasta penkistä. Kiität kaikkia tästä ihanasta tunteesta, minkä sydämesi kertoo. Voit nähdä vielä kauniin suihkulähteen, perhoset ympärilläsi ja enkelin siipien haminaa. Ja sitä iloa ja riemua, mikä sydämesi täyttää. Suuri kiitollisuus kaikesta siitä, mitä sinulla on jo. Kiitollisuus kaikesta siitä, mitä sinulle tulee. Mitään ei tapahdu ilman, että maailmankaikkeus ei tietäisi sitä. Olet rakastettava, rakastettu. Valosielu. Ja lähdet kulkemaan takaisinpäin. Jättäen hyvästi kauniille paikalle. Mutta voit palata tähän paikkaan ja aikaan aina jos haluat. Se on sinua varten, sinulle tehty. Kävelet kaunista sammalpolkua pitkin sillalle. Ja näet nyt oikealla puron, joka menee sillan alta. Ja vasemmalla kaunis laakso, kaunine kukkineen ja alpit, jotka jylhästi näkyvät kaukana. Seisot hetken tässä kauniilla puusillalla. Katsot ylös ja näet tähtiä taivaalla. Kuu pilkottaa jostakin pilven kautta katsoen sinuun. Ja aurinko paistaa samaan aikaan, kun tähdet taivaalla tuikkivat. Tunnet taivaallisen energian itsessäsi ja jokaisessa solussa. Jatkat matkaa, muistaen ikuisesti tämän paikan ja tämän voiman ja ilon ja rakkauden. Ja astut ihanasti lämpimään sammaleeseen ja näet oikealla kauniin merenrannan. Simpukka kädessä vielä. Kuin tietäen, että palautat sen takaisin. Ja vasemmalla kaunis kukkapelto, ihanin kukkasineen hymyilee sinulle. Voit nähdä myös eläimiä, lintuja ja perhosia valtavan komeassa ja kauniissa maisemassa. Kukat heiluttelevat sinulle voimaa ja energiaa. Pysähdyt katsomaan tätä vasemmalla puolella olevaa kukkapeltoa vielä kerran. Anna niiden värien loiston ja ihanaiden energioiden tuoda sinulle voimaa tähän hetkeen. Ota sielullasi vastaan se kaikki ihanat värit ja sävyt.
koska jokaisella näistä on oma paikkansa ja aikansa. Näillä on merkitystä, niin myös jatkossa voit tuntea sen rakkauden tunteen ja sen tunteen, kuinka riittävä sinä olet juuri sellaisena kuin sinä olet. Ja tässä oikealla, kun astelet vielä matkaa eteenpäin, näkyy se kaunis meri. Turkoosin kristallin kirkas meri. Aallot lyövät rantaan ja hiekkaa liikuttaa meri kauniisti, ottaensa syliinsä kaiken, mitä alle jää. Voit nähdä kauniita puita ympärilläsi myös ja kauniin rannan ja paljon simpukoita eri värisiä. Nyt kuljet tämän ihanan simpukkaan kanssa, vieden sen takaisin sinne, mistä otit. Simpukka on kuullut sinun toiveesi ja nähnyt sinun kauniin matkasi. Ja simpukka jää ikuisuuden mereen muistoksi kaikesta. Voit tuntea suurta kiitollisuutta, kun lasket simpukan alas maahan. Ja meren aallot hyväilevät simpukkaa kuin puhdistaen sen, tuoden uutta valoa ja rakkautta maailmankaikkeuteen. Pysähdyt hetkeksi katsomaan tätä kaunista merta. Eri sävyjä ja sitä tuoksua ja tunnelmaa. Lähdet takaisin kiittämään kaikesta kauniista ja siitä ihanasta tunnejäljestä, joka se on jättänyt sinun sydämeesi. Tulet ihanalle sammalpolulle takaisin ja sydämesi pomppaa riemua ja iloa upeasta matkasta. Tunnet voimaantuvaa energiaa jaloissa, lantiossa, käsissä, pään alueella. Ja se vihreä valo hoitaa sinua edelleen vielä matkan lopussakin. Kuljet takaisin kohti tätä valkoista ovea, josta tulit. Käännyt vielä takaisin katsomaan taaksesi. Ja näet oikealla kauniin kukkapellon. Pitkällä kaukana alpit. Ylhäällä taivaalla tähdet. Kuu kuumottaa siellä ja aurinko hymyilee sinulle. Ja vasemmalla valtavan kaunis mere, kristallin kirkas, eri värjineen, kuin heiluttaen sinulle voimaa ja rakkautta matkaasi. Kun kuljet valossa ja rakkaudessa, niin mikään ei koskaan voi sinua estää voimaannuttamasta itseäsi. Ja jokaisella sanalla on merkityksensä. Sanat luovat voimaa, iloa ja tuovat toivoa huomiselle. Olet mitä myös ajattelet ja puhdas sielu
on juuri paras alusta rakkaudelle kasvaa. Nyt astut ovesta sisään, avaat sen kristallinkirkkaan valkoisen oven ja tunnet suurta kiitollisuutta matkasta. Ja suljet oven takanasi. Suljet oven takanasi. Tunnet valoa ja rakkautta, kiitollisuutta tästä matkasta. Tunnet rakkautta ja valoa, suurta kiitollisuutta. Ja nyt voit avata vähitellen silmäsi, ojennella käsiäsi, tuntea jalkasi ja tiedostaa se paikka, missä olet. Avaat silmäsi ja venyttelet ja tiedostat paikan ja ajan, missä olet. Ja lopuksi kiitän suuresti sinua ja sinun sieluasi tästä matkasta. Voit jäädä hetkeksi kuuntelemaan kaunista musiikkia. Kiitos, kiitos, kiitos.